Eli lemmikkieläinten hautausmaasta kertoi Ramones, Ramones-yhtyä kappalessaan Pet Sematary. Minun nimeni on Jösta Sundqvist ja tämänkertaisessa Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelmassa me tapaamme toivon mukaan vähän eläväisempiä luontokappaleita, kuten kiekkoleijonia tai ainakin lauman hyvinvoinnista vastaavia huoltohenkilöitä. Tuskin kenellekään on nimittäin jäänyt epäselväksi se, että tulevina viikkoina ratkotaan jääkiekkoilun maailmanmestaruus sekä kaukalossa että sitten hieman vaatimattomammissakin puitteissa, kun Suomen pöytäjääkiekkomaajoukkue valmistautuu omaan koitoksensa seuraamalla varsinaisten MM-kisojen alkulohkon ottelua Suomi-Ranska Helsingin uudessa upeassa hallissa. Ja jotain jännittävää tuolla jäähallin puolella tuntuu tälläkin hetkellä tapahtuvan, vaikka ottelun alkuun on vielä lähes 2 tuntia aikaa, joten minä siirryn tämän kannettavan lähetyskaluston kanssa seuraamaan, mitä siellä on tekeillä. Maksat sä heitän Stoben, kun mulla ei ole sellaista settiä tai korttia. Stoben. Ja sit mä oisin ottanut vielä snadipiitti tai pätkä grillikyrsää. Eli paistettuu slermi. No mä tulen Vempa kohta takaisin. Mä vaan kurkkaan, mitä tuolla hallissa tapahtuu. Ainakin jäällä tuntuu olevan tungosta, kun kisavieraalla on tilaisuus testata korkokengät ja kopottimet jalassa, miltä se tuulettaminen tuntuu. Huomaat sä, että me ollaan tällä hetkellä tuolla TV-ruudusta. No meitä kuvaavat, joo. Vittu, sä näytät vielä pörhemmältä kuin livenä luonnosta. Eli tällä hetkellä täällä Hartwall-areenan käytävällä tuuttaa täysillä suu messingillä pelastuslaitoksen puhallinorkesteri Punainen Ukko kapellimestarinaan Matias Turunen. Ja ettei tää nyt meni ihan pelkästään dokaamiseksi, niin sä voisit esitellä mulle niitä taukomusiikkilaitteita. Kuulitko, Vempa? Eli tässä vieressäni istuu vapaapäivästään huolimatta mainosmusiikki Mandolino Andante Oyn varamusiikki vastaava Veijo Wenström alias Vempa. Ja näitä teidän tekeleitänne, eli erilaisia tunnelman kohottamiseen tarkoitettuja biisinpätkiä, käytetään täällä hallissa tiuhaan tahtiin aina, kun siihen on tarvetta, vai kuinka? Niin, tai me ollaan osittain vastuussa, kun näitä tarvitaan niin vitusti. Niin. Ipe voisi itse kertoa sulle vähän tarkemmin, kun se tulee kuselta. Eli kuka tää Ipe on? Ai, Ipe vai? No, Ipe on Ilpo Penander, eli Pentti, mut mä sanoin sitä Ipeks. No nyt kun tässä on vielä aikaa ottelun alkuun, niin voitaisko me ihan vaan malliksi kuunnella joku tällainen taukohitti tai tehokas tunnelman kohottaja? Eli jos kuvitellaan se tilanne, että nyt tarvitaan jotain kättä pidempää, ettei tunnelma lopullisesti latistu, niin mitä sä itse silloin soitat tai valitset soitettavaksi? Eli millä yleisö saadaan mukaan kannustamaan kotijoukkuetta? Siis niinku oikeesti vai puhut sä pöytäjääkiekko? No oikeesti. Mähän oon pöytäjääkiekko maajoukkueen kakkoscoach. Siis sinä vai? Kyllä. Mutta se on oikeastaan ihan sama juttu kuin kiekossa yleensäkin, että jengi pitää saada mukaan, että ne on niinku orpun partaalla ja soiroojossa. Täysin mukaan. Oma jengi skulaa. No niin. Et se on tämän taukotykityksen tarkoitus. Jos mä nyt tosta vaikka veivaan mun oman lempparilallatuksen, eli tää soi aina kun Suomi teki maalin Tukholman Stigatable Hockey-turnauksessa tammikuussa. Eli tasan yhden kerran, kun me ei oltu oikein vedossa. No, kuunnellaan. No niin, sieltä tuli puhallinorkesterin mukana sisään itse isännöitsijä alias Kulli-Olli Granström. Terve, terve. No tää on kuin kohtalo, Ivo. No vähintäänkin. Just treffasin mun vanha Intti-kaveri tuon tavernassa. Sanoitsä Intti vai Hintti-kaveri? Mitä? Hintti-kaveri. Ei ikinä tiedä, kun sä puhut mitä sylki suuhun tuo. Älä nyt Ipe taas aloittaa sitä sönkkaamista. Mut mitäs Jösselle kuuluu? Mitä? Älä nyt perkele hakkaa. Eiks on vitu hienoa, kun on kerrankin tää 2 kunnon kisat yhtä aikaa? Niin sä meinaat tätä pöytäjääkiekkoa ja kuulua varsinaista kiekkoa. Kyllä, kyllä. Eikä, täs on nyt se sunkka. Joo, terve, terve. Jösse. Joo, ja tää Penanderin Ilpot. Eli Ipen kanssa me oltiin kaukopartiomiehinä kuninkaallisessa rantapyssyrykmentissä vuonna 70. Eli siitäkin on jo yli 20 vuotta. 25 vuotta taitaa olla. No, puhussa vaan omasta puolestas niitä kaukopartiohommista. Mitä sen? Kun mä olin mukana vaan yhdellä keikalla ennen kuin ne teki musta kirjuri. Ai jaa. Niin. No, me miehet oltiin kuitenkin koko ajan kaukopartiopuolissa. Mitä vittu?
kuuluu se niinku tähän. Eli mahdollisimman kaukana kaikesta koulutustoiminnasta. 8 kuukautta vai? Esimerkiksi mä olin yli 6 kuukautta lomilla. No niin. Tää toimittaja olisi halunnut kuulla lisää niitä taukotsipaa. Mun ne nabit ja jinglet kiinnostais kovasti, mitä täällä matsissa. Vittu, kun mulla ei oo nykkeleet tuohon skobeen. Ja tää kuunneltiin jo kokonaan, mikä oli kone. Yks löytyy. No, mä annoin Räksälle tai Räikköselle ne varavaimet. Kun ne lupas Harrin kanssa tuoda sen asuntovaunu sinne parkkihalliin. Et ne on sit koko ajan paikalla. Mut mä voin skulata vaikka tän viimeisimmän välisoiton. Tää on aika paha. Mikäs tää? Tai tätä me kato väännettiin varmaan jotain 5 tuntia. Mut tää on kyllä toimikin ihan eri tavalla kuin ne Timpan taukohumpat. Varsinkin kun vääntää valat vittu täysille. Tai meillä on sellainen sanontakin, että Ipe hoitaa, kun muut vaan hässii ja hurvittelee. Minä vastaan niinku tästä tosi toiminnasta. Vaikka mä oon Vempalle yrittänyt opettaa kaiken, mitä mä itse osaan. Että se kykeni sit tarvittaessa toimimaan itsenäisesti. Kyllä, kyllä. Enkä mä puhu nyt mistään pöytäjääkiekosta, vaan tästä taukomussa bisneksestä, kun jonain päivänä tää kaikki voi olla sun. No toivottavasti, kun mä oon vakavasti harkinnut Kaijan kanssa sitä NHL-sopimusta. Ja me oltais kyllä kiinnostuneet, vaikka siinä joutuis tietysti matkustelemaan, mut siellä on pulaa hyvistä volareista. Ja sä pidät ittees niinku hyvänä lätkäveskarina vaan. Kuulostaa aika uskomattomalta. Tollanen riukujalkainen rysäkeppi. Ei, kun ne tarjois mun emännälle 7 vuoden sopimusta. Sillä on yhtä leveä perse kuin tää baaripöytä. Oikein mun puolesta painuu vaik vittuu viuhtomasta sitä eestä, kun ette kerran osta mitään. Eikä sitä serviettiliinaa saa tolla niisi tuhottomasti tuulata. Ei te minullekaan ilmasta ole. No ei, päästä te ihmiset ostaa nakarikamaa, kun se on mulla työpäivät. Pasi minäkin joskus tollasen turkin. Turkin. Kaikin näköistä nahkaa ja totta pettystä siivi veikkoa veuhtoa ja vielä kettaa koittaa etolla jonossa, kun jumalauta maailma omistajat. Me haastattelen tässä ihme. Nää tavallisille työläisille ja työttömille tarkoitettu, eikä millekään pimperon parittajille. Vai oletteko te Tapiolasta kotosi? En todellakaan. Eli te vastaatte taukomusiikin lisäksi myös makkaran myynnistä ja kioskitoiminnasta täällä uudessa hallissa. No, meillä on 3 kiskoa. Eli tää Hockey House grilliravintola ja pöytäjääkiekkoilijoiden oma Funny Farm Tauko terassi. Terassilla käytiin tossa aikaisemmin. Joo, ja sit huoltopuolen remonttipupi, mistä saa mehun ja makkaran lisäksi teippiä ja eristysnauhaa. Tai vaikka tiko lämäri lavan puu varrella. No niin. Jos ei ne vedot muuten tunnu lähtevän. Sillä lähti. Mitäs te tää sit niin kartsaatte? Hajoo ainaskin kuin huoran perseet. No, täältä saa lörtsyjä ja löppänöitä. Ja vaikka tavallisia nakkeja tosi nopeasti, kun meillä on käytössä tää tehogrilli. Miten tää toimii? Eli pilhat vaan molempiin päihin ja tää on parissa sekunnissa tuli kuuma ja pakulla kyttä. Tää on ihan musta makkara. Ja kuorikin on tavallista rappeempi. Kun ei vaan käristä kökkäreen. Tää meni kökkäreen. Tää on tosi nopee. Laitetaanko tähän sinappia vai syöt sä tän tälleen? En minä kiitos haluu ollenkaan. Okei, se tekis 16 markkaa. Ja hedelmäpooli Dirlanda maksaa 55 markkaa muki. Mut toisen mukillisen saa sit puolen hintaa. Eli osa molempien kiekkokisojen selostuksista ja hallikuulutuksista lähetetään täältä tummennettujen lasien takaa, eli niin sanotusta työskentelyaitiosta. Varamusiikki vastaava Vemppa Wennström, sä mainitsit äsken, että jokaisella joukkueella on tänä vuonna myös oma tunnari tai tällainen tunnussävelmä, jota sitten soitetaan maalin merkiksi tai ihan vaikka muuten vaan.
Ja tässä on ilmeisesti digitaalilevykkeellä nyt Latvian jääkiekkomaajoukkueen tunnussävelmä Verzujes, eli suomeksi huimaus. Ja kappaleen on säveltänyt ja sovittanut yllätys venäläinen hard rock-yhtye Trivesni Harodni Mishilas, eli 3000 ydinkärkiohjusta. Ja tämän ranskankielisen version esittää laulajatyttö Irina Hatsulaitis. Kappaleen sanoituksesta voisi vielä mainita sen verran, että tekstissä epäsuorasti uhataan muuta maailmaa rajoitetulla ydinsodalla, mikäli oma joukkue putoaa B-sarjaan. Tosin Latvialla ei omia ydinaseita onneksi edes ole. Onks Japanilla tai Brasilialla joku oma jollokos? Miten se nyt tähän liittyy? No kun mä tulin just toissa viikolla maailman ympäri matkalta ja ehkä kivoita oli Copacabana bikiniparteissa ja sit toki on tissikarnevaaleissa. Mikä se semmoinen karnevaali? Eli jokainen sai pukeutua niinku halus, vaikka naiseksi. Sinähän pukeutui. Niin, kun mä ja yks Hallenberg Henkka, eli Henkan taiteilijan nimi oli Karula ja mä puolestani Jane Honda. Jane Honda. Joo, eikä mä tarvinnut edes fylliä sinne rintareppuihin. No ei, sulla on hyvä etuvarustus. Mä oon joskus tainnut itekin osallistua samoihin kamoihin ulkomailla. No ei herra. Mutta tässä on Ruotsin joukkueen tämän vuoden tunnussävelmä ja on melkein yhtä hintahtava kuin se Den Gliederin. Suomen pöytäjääkiekkomaajoukkueen huoltaja Okke Lintusalo apureinen on viritellyt vehkeitä jo viikon verran täällä pukuhuoneen puolella. Millä tavoin tällaisen muoviukko- tai peltipelaajajoukkueen huoltajan tehtävät eroavat tavallisen jääkiekkojoukkueen huoltajan tehtävistä? No kyllä, kato, molemmat on kuule enemmän tai vähemmän välineurheilua. Niin. Et siinä on kuule yllättävän paljon samoja hommia. Teippaamista. Et joskus on kato itsekin vaikea muistaa, että nämä on hiljaisia poikia nämä pikkupelaajat. Varmasti jo. Kyllä mä kato näillekin puhun ja juttele ja kuule kerron asioita ihan niin kuin ihminen ihmistä. Kun kato, huoltajakin on ihminen. Ja näitähän tietysti liikuttelee elävä ihminen, eli ei se kiekko itsestään liiku niin kuin ei tietysti luistinkaan. Joo, mutta kato, huoltajaa nämäkin tarvitsee niin kuin isommatkin pojat. Et mä tässä nyt teippaan tätä mailaa ja pienen sitten pitäis polkele maalata uusi maski. Nää patjat mä kuule pehmusti, ettei paluukiekos taikka rivarista pääse sakemaan niitä rankas. Niin. Et ehtii Keijo kato tiukassa tilanteessa tällätä itsensä vaikka istumaan siihen limpun päälle. Kuka Keijo? No tää Molke tai Molari. Se pelaa Kievarin Keijo Saksaa vastaan kato jo 68. maaotta. Niin siis pöytä jääkiekossa. Mut sellaiset olis kuule vakaat aikomukset syöttää sakemanneille setsuuria juottaa kato käärmekeittoa, kun edelliseen kerran tuli kunnolla turpaa. Mut nyt on joka ukolla kato käyrälapasemmat lasikuitumailat, tai mä takkatikuista veistelin kuule puuvarret. Okei, söpön näköjä. Et mä veikkaan, et ekasta pelistä tulee tiukka ja tasainen, mut Suomi voittaa sen selvästi 1-0. Se vei Jookke sulta peli pois. No helvetti, mä oisin vaan verestänyt mun vanhoja silmiä. Joo, tiukka kaveri. Mä pikkasen kokeilen, että vielä se sujuu yhtä mallikkaasti kuin pikkukunnin sen lätkäpelin pelaan. No, se on Jookke niin tarkka niistä pelaajista, ettei niihin tuu naarmuja. Tai pelipaidat repee, kun se on ommellut niille ne asusteet. Joo, ja muovailuvahasta vääntänyt vielä kypärätkin. Oli oikein pelipaidat, pojat. Tuntuu, että se ottaa jo vähän liian tosissaan ne tehtävät. Niin se voi olla. Tai ne huoltajan hommat, kun sen mielestä pitäisi pelaajapalaveris puhua niille pikkuukoille ja selittää fläppitauhun nyt taktisiin kuvioihin. Ei persää. Tässä on nyt tää Saksan virallinen tunnari tai kisasävel. Siis onko se nyt se pöytäjääkiekkomaajoukkueen biisi vai Saksan? Ei, kun tää on molempien. Lähtikö se Okke nyt sen Keijon kanssa kahville vai mihin se vei sen veskari? Venäni, mä käynnistän tän kotteron Nikulle, kun nythän näkisi se käy. Ei paljon pidä niinku Mekkalaa, kun vertaa niihin vanhoihin vehkeisiin vai mitä. Aika lujaa, kyllä jyskyt. Sammuta nyt saatana se savukone, tai tänne saatana tukehtuu, perkele. Niin me pääsimme nyt oikein aition paikalta tutustumaan uuden hallin upouuteen jäädytys- tai jääkonekalustoon. Jäädytysauton kuljettaja Esa Pilpala, tämä ei kuitenkaan kisajärjestäjille kelvannut.
No ei, kun tää kuulemma kärryä niin vitusti. No näin kyllä. Tää pärpätys käy hermoon. Melkoinen katku tuli. Mut jälki on tosi hyvä, kun tää moskari jäähöylä veistää niinku ohkaisen siivun tosta jäänpinnasta samalla, kun se kiillottaa ja kovettaa ja pesee ja puumaa. Eli aikamoisen siivun kyllä veti tällä hetkellä. Ehkä ne vähän vaan säikähti, kun vahingossa vedettiin karkeammalla terältuumman verran pintajäätä pois. Että tuli putket näkyviin. Joo, tässäkin nyt tällä mun jalkojalla selvästi. Niin, mut mä tuon näitä ite Valko-Venäjältä Suomeen. Siis tää oli moskar nimeltään. Niin. Ja tiedän ja tunnen nää laitteet kuin omat taskuni. Nyt lähti aalto liikkeelle tässä ympärillä. Ja uskon. Meille hurraavat jo. Luvata niin. Ainakin itselleni, että mä en muilla jääkoneilla ajais enää metriinkään, kun tässä on kato käyttövesi, lämmin käyttövesijärjestelmä ja kuljettajan istuimessa aito tekonahkapäällys. Eli MM-kisojen aikana ainakin täällä Helsingissä myös yleisö voi terotuttaa luistimensa ja saada samalla muitakin huoltovinkkejä todelliselta ammattimieheltä täältä Åken baarista, missä huoltaja Åke Lintusalo neuvoo ja opastaa kaikkia alasta kiinnostuneita aina kun muilta kiireiltään ehtii. Eikä käytössä olekaan mikä tahansa sorvi tai smirgeli, sillä tosi ammattilainen terottaa luistimetkin käsityönä metallitaltan ja tuollaisen pienen pajavasaran avulla naputtelemalla. Niin kun tälleen saadaan kato paremmin aikaiseksi se rososempi ura. Aha. Ja siihen sitten se leikkaava terä, kun se on oikeastaan kuule kaiken A ja O. Leikkaava terä. Et sitä jos tehtaalla terotetulla luikkareilla on tottunut luistelee, niin tää on kato 35 kertaa kalliimpaa kuin pelkkä hionta. Oho. Mut tehoissa löytyy sit kuule saman verran lisää äkäisyyttä ja ärhäkkyyttä. Leikkaavilla terillä luistelee. Ainoa huono puoli tässä on se, että kerran kun ne on tälleen terotettu, niin niitä ei muulla tavalla voi sitten enää terottaa. No pilaa. Tää on kato sellainen sentin puolitoista tätä terää, että syntyy se oikein sahalaitainen kuvio. Ahaa, sä otat oikein niinku paloja pois niistä. Mut muuten tässä on tää hintalaatusuhde kyllä kato kohdalla. Mut tosissaankin tää vasara tekee vaan niinku tällaista pientä liikettä. Tai se on äkkiä koko terä kuulekaan. Niinku tää, joo. Niinku nyt tässäkin tapauks. Niin joo, pilalla on. Täällä hallin puolella on jäähän heijastettu nyt valtavan kokoista videokuvaa viime kesän Savonlinnan oopperan juhlilta. Ja ohjelman mukaan seuraavaksi on vuorossa kuva kavalkaadi Ruisrock-festivaaleilta, kun Suomen pöytäjääkiekkoliiton toiminnanjohtaja Petteri Hyvärinen esittää oman jäätanssikoreografiansa nimeltään Forever Young. Mä arvasin, että se sekopää ei malta pysyä poissa jäältä. Vaikka nimenomaan sovittiin, että pidetään mahdollisimman matalaa profiilia. Siellä hän nyt seisoo. Mutta jos mies on lempinimeltäänkin Tuska ja pukeutuu mielellään naisten sukkahousuihin tai vaaleanpunaisiin trikoisiin. Ja peruukkiin, hiuslisäkkeisiin. Niin siltä voi sit odottaa ihan mitä tahansa. Kyllä. Ja jos sillä on se bändi mukana, niin saadaan kuulla se lyhyt prokesetti, eli niin sanottu Tuskan parahdus. Vai kyllä, se on ihan hyvin laulelee. Kovaa ja korkealta, tai ainakin kovaa. No nyt Sammu ainakin valot, eli me hiljennymme kuuntelemaan ja katselemaan tätä esitystä Forever Young. Eli pikkuhiljaa tänne hallille alkaa jo kerääntyä yleisöä. Äskeinen Petteri Hyvärisen jääspektaakkeli ei vielä ihmeemmin suuria tunteita tuntunut herättävän, mutta Vemppa Wenströmillä löytyneet lääkkeet tähänkin tilanteeseen, vai kuinka? No toi oli kyllä todellinen pohjanoteeraus. No ei, ihan tai hyvin luistelen. Mä luulen, ettei ne kaatumiset oikeasti kuulunut siihen Tuskan esitykseen. Hyvin tuskainen oli ilme ainakin kasvoilla. Sillä oli vaan unohtunut nauhat auki. Mutta tässä on nyt näitä radiomafian lahjoittamia nabeja, eli tällaisia jingle-kasetteja. Aha. Nää on aika hyviä, esimerkiksi tää. Samoin kuin tää. Ei onnistu koskaan, on vaija jostaan, sitä tajun ei.
Kuulostaa kyllä aika tutulta. Nämä on ilmeisesti entisiä ohjelman tunnareita. Ai jaa, no, joo, kyllä. Tuskin nyt kukaan tuntee tai ikinä edes kuullut aikaisemmin. Onkaan, mitä nyt monikin kuuluu. Kun en mä edes tiennyt, että radiomafia on joku nuorisoasema tai oikein radiokana. Onhan se nyt perkele monta vuotta. Kun mä luulin, että se on joku venäläinen elektroniikkatehdas. Ei nyt sentään. Haluutko sä kuulla lisää näitä tunnareita vai mieluummin joku biisi? No laita nyt mieluummin jotain musiikkia välillä. Tässä nyt on vielä kolmisen varttia aikaa Suomen ja Ranskan välisen jääkiekkoilun MM-kisojen alkulohkonottelun alkuun, mutta yleisöä valuu jo tasaisena virtana tänne halliin. Anteeksi, mistä päin te olette tätä ottelua tulleet seuraamaan? No lähestä lähettiin, tai haluan alkaa ja ollaan niin kuin Veikijärvel. Nykyisin asustaa lähessä. No, kaikkia radiomafian kuuntelijoita varmasti kiinnostaisi kuulla se teidän veikkaus, kuinka illan ottelussa käy. Eli jaa, reippaasti sanotte kuuluvalla äänellä ensin nimenne tähän mikrofonin ja sen jälkeen sitten sen oman arvionne Suomi-Ranska-ottelun lopputuloksesta. Olkaa hyvä. Esteri ja oiva Mäntymäki. Ja miekko jos tyhjästä taikka omasta päästään tuloksen tempasen, niin se voittaapi Suomi. 16-0. Oho. Vai sanotaanko 16-1, kun meillä asuu kummilikka nykyisin siellä Bortössä? Vai mitä se oiva meinaa sanoo? Onks siu kuseet housus vai kaatuks siu ne kahvit farkkuloi? Meillä on kumpaselki pumpulitupot korvis, kun ne on täällä kohti riehuja räyhää ja huuteloko hengen hädäs ja vaikka se on muuten niin mukava istua täällä ja vaikka lukee jotakin kirjaa. Ja minä otin vielä naisten lehtiikin mukaan ja oivaltaa viimeisen erotiikan maailman. Tietysti voitais testata näitä laitteet, ettei tuu mitään ikäviä yllätyksiä. Haloo, haloo, kuuluuko? 1, 2, niks, naks. Vasen oikea, variksin poikea. Kukkuu, kukkuu, kukkuu. No ennakkaan hallinkaan juttimista kuulu kyllä yhtään mitään. No voi vittu. Vemppa vois malliks päräyttää sen kisafanfarin. Ei ku hei, tai mieluummin hei sen Latvialiiton varatunnari. Niin kuullaan, että onks noi kajarit paskana. Ihan oikeesti vai, kun se on vittu niin hirvees tyke, et mulla nousee munakärvätkin pystyyn. No, se on vähän omituinen, mut ei se mitään. Joo, mut se on sit sun vastuu. Okei. Jokerit! Haista vittu! Anna se mikki tänne! Eli tunnelma vain tiivistyy, kun molemmat joukkueet ovat jäällä jo verryttelemässä ja raivokkaista kannustushuudosta voisi päätellä, että peli on käynnissä. Tässä vieressäni viilailee kynsiään eräs ottelun kulkuun hyvin ratkaisevasti vaikuttava henkilö, eli maalituomari Timo Tapani Auravirta. Mitä tässä tilanteessa yleensä vielä ehtii maalituomari miettiä tai terottaa mielensä, kun ottelun alkuun on noin puoli tuntia? No sitä on, kun pystyy nossi torreva. Liian bulit lääkät jalas ja ihan skuukis kuin Stalinin kajas. Tai mien tekis tikkaa fippi tai sikist, vaikka mä oon niitä skakoi, kun ei jää näet tulla himasta veikkaamassa nadella. Mut Laretta sai paremmat siivot kuin tiistaiskaboissa, kun mua stritatti Ööka ja Bamtsikat vammaset TT-tringas 3 vekeä. Vaik mult jäi prujutkin lesaamat, kun klesana tsennas himaset avis prakkaa. Tai jos ei avis, niin sit herma. Sit kun pitäis tikkaa morkat, niin sen pontso ponkee siihen kun olkikoukkeli ja skriinailee chorilla. Mut sul on porttis, ettei muuta kuin halimmat chuida. Vai niin? No siinä ei sit meikä voinu kun flöidää patterit biitsille ja snaristin rauttaa peltejä. Kun ois kiklannu 6 pallin hiivarissa storareimissa, mut kun se delkkaa pahvit, niin sillä on oltava habaa himassa. No niin, sä toimit tässä ottelussa kuitenkin siis maalituomaritarkkailijana, tai me keskustelemme yhdessä TT Auravirran kanssa näistä vaativista erotuomaritehtävistä, eli mihin maalituomaritarkkailijan tulee erityisesti kiinnittää huomiota seuratessaan kollegansa edesottamuksia täällä lasikopissa tai pleksin takana? No ettei homma mene jojoksi. Ja et onks se liis vai odari? Jokerit! Haista vittu! Ja hei mutsille terveisiä, täällä mamma mäkkältä hei! Kevin kova!
Kiekka Espa, kiekka kava, kiekka kava, kiekka Espa. Eli kisatunnelmaan tuntuvat päässeet jo nämäkin nuorukaiset, eli Toni ja Joni tai Jontte ilmeisesti Espoosta vai kuinka? Tiedätkö, me syöltä nää kekkerit, että jos täällä ei olisi kisadisko, niin vittu vähän siirrymään. Entäs Joni, sä taidat olla näitä kiekkoespoon kannattajia? Eikö John Wayne. John Wayne. Joo, no, varsinkin jos täällä tulee telkkarista. Tulee, tämä tulee. Kisadisko ei tuu. Mut mä en olekaan mikä tavallinen tsuppari tai lokkihousu. Eli yllättävän paljon yleisön joukossa näkyy myös naisia ja nuoria tyttöjä, joten eikä se mikään ihme ole, että miehet niin hyvin jääkiekko-otteluissa viihtyvät. Tosin hauskempaa tuntuu useimmilla olevan puhtaasti poikaporukoissa. Mutta mikäli joku nyt siellä kotikatsomossa Eartha Kittin tavoin ihmettelee, että where is my man, missä se äijänkäppyrä taas luuhaa, niin yksi varteen otettava vaihtoehto voi hyvinkin olla jääkiekko-katsomo ja TV:stä voi vaikka näkyä niitä tuttuja naamareita. No sen takia me näitä naamareita just myydään tuolla remppakiskalla. Ettei kenenkään tarvitse hävetä, jos tutut sattuu näkemään, kun sä kouristelet täällä katsomassa. Ai niin. Ja tää öljynporauslautta rotsi, eli kansi takin mä sain mun norjalaiset kollegolta. Tärmeen näköinen ryijy, saatana. Lellehammer viiri ja kassillisen aitoa kuningas Olavin lähdennettä. Oho, se haisee, onpa sinäkö haisee? No eikö, tässä on enemmän voltteja kuin väkeväs viinissä. No niin, soitettaisiko me isännöitsijä Granströmille sitten Mitä? Se Norjan jääkiekkomaajoukkueen kisabiisi? No en mä niitä kannusta kuiteskaan, vaikka se kipale on kyllä aika kivasti rollaavaa rokkia. Sä oot kuullut sen aikaisemmin. Joo, vaikka sitäkin haukuttiin siellä Oslossa, se on niinku jotain sukkahousuheviä. Eiks Arskallakin ole joku lätkälaulu tai humppapotpuri tästä samasta aiheesta? No, valitettavasti. Ja vaikka mulla on vapaa päivä, niin tietysti korvausta vastaan mä oon käytetty niitä kasetteja. Eli kun teknisenä neuvonantajana, enkä mä oo edes kallis. Etkä erityisen pätevä, kun sä oot hei päissäskä. Vittu, mä oon jotain korkeita 8 stovea ja 4 tuplaviski vetänyt, et mä oon suunnilleen selvinpäin. Sä joit minun minätarjoisia 8 Leijonaboliisia kiekkoklubilla ja 7 pulloa Pyhä Olavin vihkivettä. Et ei ihme, et kun saunasta kun tultiin, niin sä pyörit kuin satelliitti siellä naisten pukuhuoneessa. Ennen se yksi Amazoni heitti sut ulos. Ei jumala. Ja helvetti vielä sama akta, kun roikotti ja raahas mut puoli väkisin sisään. Vieläks Ollilla oli sitä kosmonauttikonja? Älä tarjoa. Totta kai, mut mistäs me sulle saatas sitä? Eli TV2 puolella ollaan jo mukana suorassa lähetyksessä, joten kaikki jääkiekosta kiinnostuneet voivat siirtyä seuraamaan kuvallista antia tältä jääkiekkoilun MM-kisojen alkulohkon ottelusta Suomi-Ranska. Minä kiitän Ipeä ja Vemppaa samoin kuin Kulli-Ollia ja kaikkia kuuntelijoita seurasta. Ensi viikolla tavataan taas aivan toisenlaisissa merkeissä, tosin tämän ohjelman uusinta lähetetään tuttuun tapaan keskiviikon ja torstain välisenä yönä, mutta nyt pidemmittä puheitta näkemiin, kuulemiin ja moikkelis, koikkelis, vai miten se Vempan tervehdys menikään? Mitä? Eka tuli Vemppa ja sitten tuli Vemppa ja moikkelis, koikkelis, kaukalo laidalla melkein kuin aina. Ylätalon hillo ja silloin me nähtiin se, kun sitten